mutta ei Lari voi olla homo. Sehän seurusteli Iidankaan vaikka kuin pitkään. Se Litämeren gaalassakin pussasi sitä tyttöä. Mä ite kuulin, kun Katariina sanoi Larille, että Elias on ihan hiilenä Larille siitä, kun se pussasi sitä tyttöä. Toisekseen Elias myös mulle, että Larikin tykkää siitä. Silloin, kun oli tää keskusradiohässäkkä. Oot sä tehnyt siitä asti? No, en sitä ne seurustelee, kun Lari ei kuulemma viittiössä varmaan puhuu sille. No, ehkä sä oot ymmärtänyt väärin. Lari vaikuta yhtään siltä, että se tykkäisi pojista. Sehän haukkuukin homoja. Lari vaan esittää. Kato, sitä se kaappihomous tarkoittaa. Mieti, mikä pommi se olisi, kun kaikki kuulee tosta. Kuka jaksaisi kiusaa meitä enää sen jälkeen, kun huomio menee muualle? No, mutta et sä voi tehdä sitä Larille. No ei Larikaan hirveästi muiden tunteista välitä. No mieti edes Eliaksen tunteita. Se on kuitenkin meidän kaveri. Eliakselle ei ole mitään hätää. Kaikki sen suuntaumuksesta tietää. Oot sä ihan tyhmä? Jos ne kerran seurustelee tarkoituksella salaa, niin Elias suuttuu sulle ihan varmasti, jos sä paljastat kaiken. Lari ansaitsee tämän kaiken sen jälkeen, mitä se on meille tehnyt. Eiköhän Eliaskin sen taju. No mitä siitä? Jos sä aiot olla noin itsekäs, niin mä toivon, ettei kukaan ainakaan usko sua. Ai jaa. Niin mä sanoin, että mä rakastan sua ja sä oot vaan, että ai jaa. Tosi kiva. Mitä mun pitäis sanoa? Sä pamautat jotain tollaista kesken riidaa. Kai mä saan yllättyä. Sä et oo vissiin samaa mieltä. No pitäisikö mun iloisen kattoo vierestä, kun sä nuolet muijenkaan? Joo, taas toi Lari pussaa tyttöä, mut ei se oo vaan kulissiin. Musta se oikeesti tykkää kiva. Mä en jaksa nää vääntää. Mä pyysin jo anteeksi, enkä mä tiedä, mitä mun pitäis tehdä. Mitä sovitaan, että tästä lähtien sä oot ainoa, ketä mä pussaan? Koska Elias, sua mä rakastan. No siinä tapauksessa mä käytän mun yksioikeutta saman tien. Ja jos haluat tietää, mä rakastan sua kanssa. Allora, mitään ei osteta. Mitä? Mitäs sä täällä hiiviskelet? No mä liikun, missä mä haluan. Okei, mä vaan kävän, kun sulla ei hirveesti oo frendejä täällä Pihlakadulla. Ja missä mun frendit tiedät? Pidä vaan kalapäällikkö pääs kiinni. Oot sä käynyt videon jälkeen suihkussa? Rauhaa. Asta jätkä paska. No kannatko sieltä päin tuulee? Uru. No nimenomaan. Mitä sä toi jätkän jutuista välität? Kohta ei tarvikaan välittää. Nyt! Mitä sä juot? Valkkaria. Hyvä. Entäs Jenni? Oho. Kerrankin se näyttää nukkuvan sikeästi. Eli me ollaan määrätty sille koko ajan väärää lääkettä. Aa. Hei. Mihin sä olet menemässä? Näkee Lari. Ettekö te olekaan enää riidoissa? No, ei sen jälkeen, kun Lari sanoi, että se rakastaa mua. Mahtavaa! Ottakaa iisisti. Mä oon kuullut, että tossa iässä krapula voi kestää monta päivää. Siis me ei todellakaan olla missään iässä. No ei niin. Romanttisia treffejä. No niin. Eiköhän oteta Eliakselle ja rakkaudelle. Hei, hyvä kun tultiin tänne. Ei aiheutettu pahennusta muissa kuin Eliaksessa. Kiitos vaan hyvistä jatkoista. Hei, mun täytyy kans pitää tuparit heti, kun mä löydän oman kämpän. Miksi sä muutat tänne? Mun kämpikseksi? Mulla on vielä yksi huone vapaana. Oot sä nyt ihan tosissas? En kai mä nyt muuten kysyis. Milloin haetaan kamat? No, mennään saman tien. Hei, sitä ennen. Kämppissyydelle. Hei, ei se olisi mikään sana. Nyt on. Sun treffipaikat aina vaan syrjisemmäksi. Ei tuonnekaan ketään tuttuja vastaan. Vai eikö nää treffit oo tänne tullut arvoisesti? No tietysti joo. Mennäänkö me sinne leffaan? No en mä kyllä taida jaksaa. Mitä jos hengattais vaan? Kun saadaan kerrankin olla rauhassa. Ja mitä sä haluat? Tuu. Nyt ikuistetaan tää hetki. Noniin. Nyt hymyile. Mä sanoin hymyile. Sitten bodausasennot. Me missattiin kolmas. Noniin. Jatketaanko matkaa? Joo. Jos nää kuvat joutuis väärin käsin, niin kaikki sais tietää, että me ollaan homoja. Ja hulluja. Mä jemmään nää vaikka mun tyynyn alle. Sä oot ihan tintin näköinen. Oot sä sit se koira vai kippari? No kippari tietty. Tää on ihan sairaansopa. Jos mä voisin, mä lähettäis sen mun lampakkoon. Joo, mä haluun kopion tästä. No voi.